paikka. Janne antoi varmasti vielä viime käden ohjeita, kun kokemusta on vastaavanlaisesta. Näin lähdetään. Hyvä. Minähän on nopsa-alkainen kaveri, muuten tämän vuoden SM hopeametalisti meneissä, että taitoa ja asennetta lajiin löytyy. Ei välitettä nyt pikkuvirheistä 5. Kova liike on tuolla kaverilla kyllä. Sitten sieltä vähän loikittiin sivuun. Kiire kun on, niin kaiken näköistä käy. Seuraava ottaa koira kiinni ja sitten tullaan taas, mennään. Katsotaan, ettei toinen koira lähde perään, ettei tule matsia matkalla ja sitten mentiin taas. Jos ei tässä tuu kaverilla hiki, niin on kova mies. On se samantyyppisiä koiria vietävänä, että ei tarvitse futsalla ohjaamista ehkä niin kamalan paljon. No, ehkä se eroja löytyy. Katso, tää hyppäsi toiselle puolelle. Edellä hyppäsi oikealle, tää vasemmalle. Ja alkaa kolmas meni suoraan keimu. Sillä on rooliteikit. Lattoa koirat. Ja aika selkeästi alkaa tuo vauhti hiipumaan. No ja nyt ei enää ehdi ohjaamaankaan. Sen verran tuo vauhti hiipuu. Olisiko paarit tuolla valmiina maalialueella? Ja vilvoittavia. Jaksaa. Tässä heyteessä tuo homma, niin jokainen voi kokeilla siltä mahtaa tuntua. Ja kun Ville ei vielä ole niitä hitaampia liikkuja tuolla, mutta onhan tuo vauhti nyt selvästi hidastunut. Miksi ei mies juokse? Vielä olisi yksi jäljellä, jos Satu tulee mennyt laskusta sekas, Ville. Vielä yksi. Only one. Jaksaa! Paina! Pitää jo vähän hengähtää. Tämä meni ihan oikein tuon alun. Jerry, Teemu kaivasi sivuun. Tässä ykkös meidän kehän vieressä. Noin. Vieläkö pysyy jalat kasassa vai joko alkaa mennä setturin puolelle? Ei ole enää niin renno ja lennokkaan näköistä se juokseminen, kun oli ekan koiran kohdalla. Ville varmasti ajattelee, että kaikki jumalistesta tulee luvattua.